3 eurosta tutkittu, eli todettu todeksi. Niin ja Suomessa tunnettu. Suomessa tunnettu. Ja se siitä päästiin siihen aiheeseen välillä. Tää kertoo tollasenkin juttuja, mutta tämän kandin perustaja on pitänyt meikäläistä huolta 20 vuotta ja 20 vuotta tai 22 vuotta heitetty keikkaa. Hän on Kootiko Graniitti. Bändin kitaristi Jussi Niemi. Sisäratapunainen pito. Nokian pyry. Hän on meidän Matti, ei tarvitse esitellä, mutta aina voi esitellä. Vähän on sanonut 1 000 000 kertaa hyvällä ja ihan näin, mutta hän on ihan käsittämätön mies. Näillä mahtuu tasan 1 Suomeen, tasan 1 Pohjoismaihin, tasan 1 Eurooppaan, tasan 1 maailmaan. Se toinen olisi ainakin välillä helvetisti liikaa, mutta on se hienoa, että meillä on 1 Matti Nykänen. Se on käsittämätön mies. Matti Nykänen. Hei, seuraava kappale kertoo siitä, että varmaan moni teistä aamulla miettii ainakin viikonlopun jälkeen, että oliko missään vai enkö ja kenen kanssa vai enkö kenenkään kanssa, teinkö mitään vai enkö tehnyt ja ennen kaikkea, otinko mitään vai enkö, eli ehkä otin, ehkä en, arvuutellaan.